säveltämällä ja seitsikolle sovittamalla Speli-fanfaarilla aloitettiin Etelä-Pohjanmaan maakuntaohjelman juhlakonsertti. Konserttiin on koottu eteläpohjalaisissa speleissä reilun 50 vuoden aikana koettuja ohjelman suoristustyyppejä. On puhallinmusiikkia, on kuoroja, kansantanssia, kaksirivisiä, pelimanni-yhtyeitä ja mestari-pelimanneja. Murrettakin on mukana, sillä uuteen esitykseen siirrytään aina musiikillisen murrepaukahdoksin, joita on koonnut kanssani Murreseura Grandien puheenjohtaja, kulttuurineuvos Jorma Aro. Minä olen Etelä-Pohjalaisen Spelit kansanmusiikkiyhdistyksen puheenjohtaja Timo Saarimäki ja toivotan teidät kaikki sydämellisesti tervetulleeksi seuraamaan meidän maakuntaohjelmaa. Pelimanni pelaa ja rahaa se saa. Autuas likka, joka pelimannin saa. Mestaripelimmannit Jussi Asu ja Risto Alaikkelä esittävät kappaleen Kirjeen sulle kirjoitan vanhalla rekilaulumeiningillä ja me kaikki lauletaan siihen se vastauskertosään, minkä Jussi laulaa ensiksi. Olkaa hyvä. Kirje sulle kirjoitan ja vuoreen mä laitan oikein valokuvaani. Kirje sulle kirjoitan ja vuoreen mä laitan oikein valokuvaani. Näet mut siinä vasemmalla sontakuorman päällä ja ojaksista keltomiin. Näet mut siinä vasemmalla sontakuorman päällä. Metallinen kauaketju, jonka annoi mulle, putosi ja joutui hukkaan. Metallinen kauaketju, jonka annoi mulle, putosi ja joutui hukkaan. Kuokkolasta kuoli sitten viimeinkin mulli ja muuta ei oo sattunutkaan. Kuokkolasta kuoli sitten viimeinenkin mulli ja muuta ei oo sattunutkaan. Kyynelistä kostehista kynttiläni sammuu kamarini apun alla. Kyynelistä kostehista kynttiläni sammuu kamarini apun alla. Enkö sinä voisi sitä synnyttämään tulla sillä rakkautesi valkialla? Enkö sinä voisi sitä synnyttämään tulla sillä rakkautesi valkialla? Yes. Tämä on kuulkaa kovaa tavaraa, sanoo Panulaan ja Kauhajoella, kun soittivat Talavetien kanssa polskaa autojen parkkipaikalla. Mestaripelimmannit Ritva Talvitie ja Risto Alaikkelä. Risto on muuten lisäksi meidän maakunta Oltermanna. Niin soittaa kaksi polkkaa, piiparin paapan ja pizzarin polkat, ja ne tuloo sikemään. Olkaa hyvä.
vanhan seurous sanottua. Veisakkaa niin lujaa, jotta pirun sääriluut tutajaa. Viihdekuoro Marit ja Miko Ilmajoelta esittää Antti Purolan johdolla Jussi Asun kappaleet Aivan mua naurattaa ja Kesäviisi. Aivan mua naurattaa, kun silmiisi katsot ja kansas on niin jutellakin hyvä. Kaikkein tuntui köyhän lapsen naurisen poika, rinnassaani rakkaus on syvä. Kaikkein tuntui köyhän lapsen naurisen poika, rinnassaani rakkaus on syvä. Sulle laulan sydämeni pohjasta, sielustani sävellyttä löydän. Sulle laulan sydämeni pohjasta, sielustani sävellyttä löydän. Vaikken mä oon komia ja vaikken mä oon soria, niin musta saisin kilti ja löydän. Vaikken mä oon poria ja vaikken mä oon soria, niin musta saisit kiltin ja löydän. Joka päivä teidän kohdas hiljennän ja katsot, kun taas susta ei näy peresti ja nuusta. Sitten on jo aika tehdä sille
pois, jotta alkaa viulin ääni kuulumaan, sanottiin ennen Ilmajoella Kuhnalla riihitansseiksi. Seuraavana vuorossa vuoden 2024 Speli-yhtyeen Ylirannastan pelimannit soittavat Samuel Rintanikkolan nuottikirjasta Otturina Polska, Könnin Faadi, Eliaksen Speli ja Morsianen Speli Piikan kanssa. Tanttuli vain pelatahan eikä heinätöistä tuu mitään, sanoo latvakokko, kun Rajalasta viulun ääni kuuluu. Mä ja nautin elämästä. Olkaa hyvät.
Tulisti esittää kappaleen Nevalan Kaisa. Tämähän käy kuin Kroson Santerin valssi. Maasta se pienikin ponkaasoo. Kävele vain poika niin kuin Haakovettähän menisit, sanoo Nevanperäinen pojallensa ennen häävalsseja. Etelä-Pohjanmaan kaksiriviset Alavudelta, Jalasjärveltä ja Seinäjoelta esittävät Miia Palomäen johdolla Airi Hautamäen säveltämän Suviyön valssin ja Polkka Sikervän, niin on Sieluneskon polkka, Aatelin polkka ja Autiomatin polkka. Älä nyt aivan suuhun polkkaa, vaikka on omia polkkia.